Futsal-maajoukkueen kapteeni Jani Korpela. Voitto ja jatkopaikka, se mitä lähdettiin hakemaan. Mitä on nyt mielen päällä? No positiivinen fiilis tietenkin, että se saatiin mitä lähdettiin hakemaan ennen karsintoja ja päästään nyt sinne Elite Roundille pelaamaan sitten vielä kovempia pelejä. Ja totta kai ei ole mikään pääetappi meille, että me tähdätään sinne kisoihin ja tehdään hommia nyt tässä näin loppukevät ja kesä sitten, että ollaan valmiita sitten Elite Roundille. No kerro hieman millainen ottelu tämä Tanskaa vastaan oli? No Tanska antoi aika paljon meidän pitää palloa. Ja saatiin sitten sitä kautta luotua hyviä hyökkäyksiä ja tietenkin erikoistilanteessakin saatiin muutamia vaarallisia vetoja, että prässipeli tietenkin toimi tosi hyvin, että tehtiinko pari maalia niistä, että silleen aika kokonaisvaltainen peli meiltä ja hyvä peli. No, minkälaista se oli nyt pelata ison kotiyleisön edessä? No siisti tietenkin, että tämmöisiä tapahtumia ei ole liian montaa vuodessa, että saa olla niinku ylpeä, että saa olla mukana tätä jengiä ja saa pelaa täällä näin tämmöisen yleisön edessä ja edustaa tietenkin Suomea. Että nämä on ihan upeita tapahtumia niinku jokaiselle pelaajalle. No minkälainen merkitys sillä oli, että juuri tämä ratkaiseva ottelu päästiin nyt pelaamaan kotiyleisön edessä ja runsaslukuisten junioreiden edessä? No aika kirsikka kakun päälle, sanoisin näin, että tietenkin ei nyt voitettu lohkoa, mutta saatiin hyvä päätös kuitenkin tälle mainroundille nyt ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin sitten. Kiitoksia Jani ja kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos.